No niin, terve taas kaikille, niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen ja jatkuu Summerkaari taas yli viikon jälkeen, niin on ollut taukoa, ei ole tekemistä ollut, ei ole tullut päivityksiä, niin on tullut tämmönen välipäivä tai tämmönen väliviikko tähän melkeinpä. En muista tarkalleen kauan sitä, mutta joku noin viikko sitä on. Ja nyt tuossa peli päivittyy viikonloppuna, video on myöhässä, tiedän kyllä. Täällä on sunnuntai, jo kauppaa auki. Miksi täällä on sunnuntai? Laitetaan tänne maanantai, niin saadaan tuo kauppa auki. Eli on tullut päivitys peliin. Ja mitä pelissä on, niin näette varmaan otsikosta jo sen suurimmitta puheitta. On tässä niitä. Ne on tyhjänä. Ei. Teimo. Miksi ei ole polttimoita tällä kaupalla? Nyt jos laittaa torstai, ne ei kyllä täyty tälleen. Ne on, ei täyty. Eli kun mä riimissä ostin nuo, niin ne ei ole tullut tänne vielä kaupalle täyteen, mutta muistin mukaan mulla kotona on muita. Niin tähän tulee niinku 4 pakettia niitä polttimoita. No, kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella niin, mikä oli? Oltiin Irman kanssa uistelemassa. Meidän katteli, kun siinä kaakkoon tullut semmoinen ihme. Ai, niin se saukko juttu, joo. Ja siinä se Irma sitten rupesi kirkumaan, että krokotiili syökkää. Eihän se kyllä mikään krokotiili ollut. Ne oli saukko. Teemo taas pistää parasta, mutta joo. Tosissaan ranne kellokin hävitin riimissäni, niin otin turppaa yhdeltä äijältä. Kello on nyt mennä kotiin ja mä näytän teille, miten se asennetaan se polttimo hommassa. Täällä Jokke myös muutti meillä niveen striimissä. Jokke asuu tosissaan täällä nykyään. Täällä on niinku ponti, eikö täällä on pirtua perhana. Pirtujuhlat ollut täällä. Joo. Mutta eikä tänä iltana jo tulee riimi, josta keitetään pontikkoa, tarvitaan rahaa ja sitten tullaan tänne myös jatkoille ja juuvaan pirtua. Ehkä tulee tänne, ei välttämättä tule, mutta saattaa olla. Täällä on ralli. Oli sunnuntai äsken, nyt on maanantai, niin se pukittautu, mutta joo. Mennäänpä nyt tänne kahtomaan. Tämä on siis ihan tämmönen peruspäivitys, ei ole mitään erikoista. Ja mitä nyt muuta peliä on tullut, niin joku traktorihomma, että traktorilla ei kuule niin helposti kuin ennen. Tämän lisäksi on tullut. Mutta joo, missä on meidän... Tuossahan ne on ne polttimat, joo. Niin tämmöistä löytyy sitä kaupalta, sitä hyllystä. Näitä on 4. Ja tuohon vain ne vaan 2. Taakse ei mene. Tämä avataan, tulee tämmönen... Tämmönen henkulamputapainen juttu. Oli ennen hehkulamppu, niin... Tämän näköinen. Ei näy lankaa tuolla. Avataan toinen, sitten miten laitetaan kiinni, se on tosi helppoa. Just täällä on petaa päällä, autokasassa. Nämä polokit spawnaa tuonne pöydälle, peli alussakin siellä. Haette takaa sinne. Sitten vaan lyötte niinku kiinni tähän näin. Ja nyt tämä on valmis, ensimmäinen. Ja se lyvästä tuohon kiinni. Se näyttää hyvälle. Eli kyseessä on ihan hyvä päivitys, mutta tosi aika pieni. Ei tässä niinku mitään hyötyä oikeasti ole kenellekään. Peli vaan niinku... Peli vaan tavallaan nyt tässä kohtaa paranee ja... Auton kasaus pitenee. Ei nuohon mitään leimalle nuo lamput varmasti olla. Ei se ilman sitä voi niinku leimasta läpi mennä, kun on varmasti tuu valot ees. Muuten... Ja sitten vaan kiristätte ne kiinni. Ja ihan loppuun asti ei saa jättää vajaaks. Tulee muuten noutaja. Ja nyt en voi tässä varmaan teille näyttää, miten tämä toimii, koska mulla on akku tyhjä. Ja nyt en lähde kaupalle hakemaan uutta akkua. Tiedänkäs toi nyt grille tuossa kiinni, kun mä otin grillen pois tässä äsken. Näköjään mä tässä laittaa äsken kiinni, joo. Niinhän mä tein. Mä tulin sieltä tämän auton tässä puri tähän kohtaan. Niin saatiin tältä videolle, että lennätit että mä asennettaan. Se on siinä. Tuo on päivitys, mitä on tullut. Ei oo muuta tullut nytte.
Ja mitä nyt tehdään, että se on 5 minuuttia, tai noin 10 minuuttia aikaa leikkiä perseillä. Perestää muistoja. Valitetaan joku juttu, niin kun se lähti rantaliksi täällä kylällä. En niinku kehtaa tehdä viemutin videoa. Eli tässä on aikaa perseillä. Ei helvetti. Perseily tekee paluun niinku pitkän tavoin jälkeen. Tuohon muuten tullut uusi merkki, kun eipä oo ennenkin ollut tossa. No joo, mihinkä nyt laitettais Teemo sitten? Se on se ralliauto muuten, hetkinen. Mut sieltä ei välttämättä lähde liikkeelle ennen kuin täällä on maanantai. Nyt kuuluu jossain voi helvetti, kuka jää auto alle. On se lähtenyt se ralliauto, joo. Sä jää väärään suuntaan, eikö niin nyt on sunnuntai täällä olevinnaan, joo. Ei se pysähtynyt tuohon, ei. Sinne vaan. Tuleeko tätä joku toinen auto vielä? Olisi vain jättää Teemu ralliauto alle. Tai tehdä niinku Teemusta hyppyri ralliautolle. Ei tätä kyllä muita tulle. Iltusissa tänä iltana voi tulla summerkaririiimi ja 7 jälkeen tai sitten huomenna tiistaina. 7 jompikumpi päivä. Siinä tulisi tehdä se pontikka aikana siellä saaressa. Sitten käydään jokeen tupareissa ja ehkä jos siihen aikaan, niin auton tuo leimaus olisi, uusinta leimaus. Tuli tuo kirjekori Lindeliltä, että pitäisi auto katastaa taas uudelleen. Sitähän ennen ei ollut. Ja joku pitää auto kahden viikon välein katastaa uudestaan. Tähän se on pakko, en mä sitä välttämättä edes tee. Mutta täällä nyt ei oo ralliauta näköjään enää. Eikö on täällä? Kato perhana. No niin. Laitetaan tänne kohtaan Teemu seisomaan jotenkin hienosti. Aika tähän. Elää kaadu. Noi nytte. Toutellaanko paikallinen kauppias. Ja ralliauto alle. Menikö se nyt jäisi kun rallia? Nyt tulee. Joo, hyvä. Mikä on niinku Teemun niinku mielipide tästä? Ainakin pää on ihan vinossa. Oi saatana! Kyllä muuten lähti Teemu. Ja vielä kylki eelle. Meniköhän kylki paskaks? Ainakin pää heiluu, kädet liikkuu. Jalat ei liiku. Tai sitten Teemu halvaantua nytte. Minnekä se katos? Eikö täällä se? Miten se on tänne asti mennyt jo? On muuten pikkusen nopeampi ralliauto nytte. Ja sitten tehdään perus sohvajekku vielä tässä. Legendaarinen klapavidossa tuttu sohvatemppu. Aloitetaan tähän. Kohta lopetetaan, siis en mä nyt tässä enempää hirveesti perseille. Mäkin olin kyllä nähty nämä temput varmaan 100 kertaa jo. No niin. Toi mukaan lentää. No eipä lentänyt juuri ollenkaan. Otettais olla tinko sohva tuossa väärinpäin. Ehkä voittaa oikeesti nostaa tuolla mudilla tuota rallietun pois. Mikä nyt tämän heittäis? Ihan niinku silleen by the way. On nimittäin niinku väärin tällä autolla, että ihan korva vaikut lähti liikkeelle nyt. Eipä tällä mitään oo. Paikka ralliautolle. Sinne vaan. Ja niin sit piti vähän sanoa semmonen juttu, että ketkä nyt livestreamia on katellu, niin, tai tykkää katella, niin semmonen vinkki kaikille, että jos ei sen 7-8 välillä näy riimiä ikinä, menette YouTube-etusivulle,
Ette enää riimiä. Meikä sitä kanavan kautta, koska on viime aikoina ollut puki, että... No riimi on näkynyt sä etusivulla esim. Niin tosi moni vakiokatsoja on puuttunut sieltä. Tosissaan eilen oli kaikki kunnossa. Oli normaalilla katsoluvut, mutta oli monta päivää putki, että oli niinku... Tyyliin puolet katsoista puuttu. Paikalta, niin... Ihan sitä vaan sanoin, että ketkä nyt luulee, että mä en on riimannut, mutta mä oikeesti on riimannut. Niin vaikka olette kanavan tilaaja, niin te ette välttämättä näe siinä etusivulla tai ette ole tuo ilmoituksia, että live on päälle. Joudutte menemään sitä mun kanavan kautta. Tai Discordin kautta sinne. Joo. Se oli semmonen episodi. Läpulle mennään kotiin. Hei hitto, mä kuoli. Mihin mä kuoli? Nälkää. Okei. Pakollinen puinen veturi tähän vielä loppuun. Se oli niinku hieno päätös tälle jaksolle, mutta kiitoksia kaikille. Palataan, koska tulee päivityksiä tai uusia modioista modeja, niin linkatkaa tonne alas. Tai kertokaa sen nimiin, niin sitten mä voin niitä testailla, mutta joo. Kiitoksia ja näkemiin.